Moro kaikille! Anssi Aka Pyräilentämis tässä taas. Ja mä nyt palailen teille V-logien parissa, eli menneisyys, my life, V-logien parissa. Ja yritän kertoa tän nyt mahdollisimman lyhyesti, ettei tuu samanlaista setti pitkää juttua. Mutta se mihin me jäätiin oli se, että mä menin Utajärvelle. Ja mikäli jotkut ei tiedä, Utajärvi on todella pieni kylä. Se on niinku tyyli alle, onko siellä varmaan, en ole varma, onko siellä 5000 ihmistä asuu. Mutta pieni paikka, kuitenkin tälleen näette itse kaupunkilainen syntyjää. Ja se minkä takia mä menin sinne oli se, että se, silloin kun mä olin Pohjolakodissa, mikäli jotkut niinku katsoi sen edellisen weblogin osa vitosen, niin tietää missä mä olin niinku aiemmin, niin Pohjolakodissa aika paljon rupesi silloin ne Pohjolakodin perhekodin pitäjät tekee yksityisiä perhekoteja. Siinä kävi silleen, että meikänkin se perhekodin pitäjät sitten päätti, että hei, hekin aloittaa oman perhekodin, oman yrityksen. Ja meillä oli tietenkin mahdollisuus lähteä niiden beesiin. Ja totta kai mä tein niin. Siis se, että mä oon asunut niin pitkään, että on joidenkin kanssa tottunut niihin ihmisiin, niin totta kai mä olisin lähteä samaan mestaan. Ja me oltiin mukana rakentamassa sitä perhekotia. Me saatiin siitä hyvät propsit. Siitä tuli helvetin hyvän näköinen, todella iso talo. Ja me mentiin sinne Utajärvelle, niin Utajärvellä vissiin oli aikaisemmin yksi perhekoti. Siellä tosin ei ollut ihan samanlaisista rikoksista väkeä kuin meistä. Että se oli vähän semmoinen vapaampi. Siellä ne kävi normikoulu ja näin edespäin. Ja kun me tonne mentiin, niin mehän oltiin siis aidatulla alueella. Tai siis no, koira-aidatulla alueella periaatteessa, mutta siis semmonen se oli hauska, kun eihän me saatu mennä siis niinku mihinkään siitä. Se jatkuu kuitenkin ne säännöt meillä siellä Utajärvellä, just niinku ne oli melkein ollut Pokollakin, että kaikki ei niinku muuttunut liikaa hommat. Ja se mitä me siellä tehtiin, no me käytiin, mä jo silloin rupesin käymään Amista siellä ja Amista ja muuta tekee. Me vietiin kouluun tai sitten mentiin No aamulla vietiin lähestulkoon aina, että vastasin teidän myös, vasta ei enää tarvinnut viiä, mutta meidän niinku se arki siellä oli semmoista, me niinku talvet, kesät, me tehtiin hommia, töitä, ruumiillista työtä ja käytiin tyyliin 3-4 kertaa viikossa salilla, mikä antoi justiin meistä hyvän semmoisen ennakkoluulon utajärveläisille ihmisille siitä, kun laitosnuoret 16-17-vuotiaat laitosnuoret vaan ramppaa salilla ja tekee ruumiillista työtä siellä ja meitä katsottiin oikeasti välillä, kun vittu me oltais oltu jotain sanaa ehollisvankia. Ja se oli se samat ennakkoluulot siis melkein joka paikka, mutta ei siellä sillä ollut niinku totuttu. Ja kyllä me sielläkin me hölmöiltiin ihan saatanasti. Tää yksityiseksi kun se muuttui se perhekotimeininki, niin totta kai siinä vähän tuli semmoista, että ei enää ollut sitä, kun me muutenkin oltiin Amissa aloitettu, että siellä olisi ollut enää hirveänä niitä muita nuoria, jotka on samoista hommista noissa. Mutta siis sielläkin oli, siellä oli mun lisäksi oikeastaan kaksi jätkeä, kenen kanssa me oltiin siis kolmen koppla, me oltiin jatkuvasti yhdessä. Ja se justi on se, tarkoittaa, että ne on niinku, vähän niinku sun ainuita kavereita siellä. Meilläkin oli välillä riitoja tosi paljonkin siellä, jotka johti joskus tappeluihin ja muihin vastaaviin, mutta se oli semmoinen, joka kuului siihen hommaan ja näin edespäin. Ja kun sinne pääsin, niin mullahan koko ajan aika alkoi vähenee. Elikkä mä lähenin täyttä ikää. Että mä olin silloin, mä muistan se viimeinen vuosi esim. Kun mä olin silloin 17-vuotias siellä. Koko ajan tyyliin laskin päiviä, että milloin mä pääsen pois. Välillä oli se, että mä lähden suoraan takaisin Helsinkiin ja lähden sinne asumaan muutamasta vaan. Mutta en mä sit lähtenytkään. Mä en lähtenyt Helsinkiin takas. Mä olin, tää Utajärvi juttu oli vähän niin kuin meni semmoista tasaista rataa. Hölmöiltiin, hatkattiin, tehtiin tyhmyyksiä, muuta vastaavaa. Että se jatku niinkin pitkälle vielä, että vaikka niinku oli kohta pääsemässä pois, niin mä silti tein vielä niitä hommia. Mä en tiedä minkä takia, se oli vaan niin vitun pinttynyt tapa. Ja
se ei koskaan ollut se arvoista. Mä en tiedä mikä siinä oli tällä. Me monta kertaa kaudessa me niinku kerran lähdettiin hatkaan juosten vaan. Me pakattiin vaan vaatteita reppuun. Me lähdettiin Utajärveltä juosten 3 koplana mettään. Vittu kolme niinku isosta, tai periaatteessa 2 ainakin isosta, minä ja sitten yksi toinen, niin vähän isommasta mestasta, niin me lähdettiin juoksemaan suoraan mettään. Ja mä en jaksa kertoa edes tätä reissua, tässä on niin hirveä morkista reissu, se oli niin tyhmin idea ikinä oikeesti se hatkareissu sillä. Se oli niin kuin viimeinen hatkareissu ennen kuin mä lopetin ihan kaikki hatkaamiset tota noin. Oli niin lähellä jo se keissi. No me kuitenkin juostiin mettäjä. Mä en muista montako 10 kilsaa, siitä on Vaalaan, siitä Utajärveltä. Eli Vaalaan niin kuin Kajaanin päin Utajärveltä. Eli just niin kuin sen toisinpäin kuin Oulu, eli tää kaupunki. Ja Vaalaan toinen tota, semmonen pieni paikka. Me juostiin siellä metässä. Mä muistan meidän eväät, meillä oli ainoastaan vaan joku satana HK-sininen lenkki, mitä me vedettiin raakana siellä. Me juostiin, mutta ihan rämmittiin satana suot ja muuta vastaavaa. Ja no me onnistettiin hommaa auto siinä ja mentiin, päästiin yli puolet. Me oltiin juostu niinku ja kävelty niinku niin monta kilometriä siksakkiin, että me oltiin, että ei saamari, meidän pakkohan saada kyytiä. Me sitten hommattiin peltoauto, jolla me ajettiin sinne Vaalaan. Vaalassa loppu bensa. Me oltiin kaikki nälkäisiä, väsyneitä. Niinku silleen, että meillä oli, se oli viikonloppu vielä. Et me oltais voitu olla niinku lämpimässä pedissä nukkoista, että me lähdetään hei karkuun. Lähdetään hatkaan. Se päätyi sitten loppujen lopuksi siihen, että mä olin ottanut sieltä perkkoli tuota noin puhelimeen ja mä soitin. Monenkohan aikaa, 2 aikaa yöllä suunnilleen Vaalan juna-asemalta takas Perkkodille. Onks tyhjynyt hyvin? Voit sä tulla hakemaan meidät Vaalasta? Siinä oli se reissu. Ja monet reissut oli tommosia ne hatkayritykset. Ja me oltiin sillä, että ei mennyt vittu oikeesti kiinni. Mitä vittu järki siinä on? Se oli viimeinen kerta, kun mä lähdin hatkaa mistään. Se oli niin tyhmä idea, siis ne oli yhtä tyhmiä oikeastaan monen tyttömmäiset ideat. Ne lähtee niinku hetken mielenjohtajasta ja ne kuulostaa päässä hyvältä silloin, kun niistä lähtee. Joten mä suosittelen niille peräkotin nuorille, jotka ajattelee sitä asiaa, että ei se kannata. Jos susta tuntuu siltä, että sä haluat hatkata, niin me puhu perrekkoille pitäjille tai jollekin tota, niin ne voi ehkä parantaa sun oloa siitä. Mutta se oli tosiaan mun viimeinen keissi silleen niinku hatkaamisessa Utajärveltä. Ja mä täytin silloin 2007 heinäkuussa, niin se oli se hatka tapahtunut samana kesänä. Eli mulla oli siitä periaatteessa niin pyöreä vuosi ennen kuin mä täytän 18 vuotta. Ja kun aika koitti, että oli 2008 helmikuu, jos mä oikein muistan, lähemmäs, niin perhekodin pitää tosti mulle kämpää. Nosti mulle kämpän sieltä Utajärveltä, ihan oman kämpän, ja mä 17-vuotiaana muutin jo asumaan yksin. Ja tätä monet nuoret, nykyään se on vähän yleistynyt jo se, että jos on vanhemmilla varaa, he ostaa tota nuorille kämpän, mutta todella monet nuoret asuu vielä kotona siihen aikaan. Mutta se mikä tausta mulla oli tälleen perkkoista, että oikeesti koko ajan tehdään ruumiillista työtä. Viikoittain siivotaan koko talo ja oma huone ja kaikki mahdollista ja tehdään ruuat tota noin 10 muulle hengelle tota noin viikon ajan kerran kuussa ja tämmöstä näin. Voitteko sitä oikeesti kuvitella, kun meikä menee sitten yksin kämppään? Istu vaan alas ja katon telkkareen. Siis mun niinku se olotila oli silleen, että mitä helvettiä, että ei tässä niinku mitään järkeä. Ja mä oon ajatellut sitä todella niinku pitkään, että justiin sitä, että kuinka helppoa se on, kuinka helpolla sä pääset, kun sä et oikeesti lähde siihen hommaan, että sä yrität niinku pärjätä silleen, että sua ei pidä sijoittaa. Siis sen jälkeen, kun mä pääsin siihen mun kämppään, mä ensimmäistä kertaa sain olla rauhassa, niinku yli 10 vuoteen. Niin vittu, mä olin niinku ihan silleen, että mitä helvettiä, vittu tää on easy life. Mä kävin kavereilla tota noin iltaisia, mä kävin koulussa tota noin, ja kävin ryyppäämässä
silloin 17 vuonnakin kavereina. Siltikin mulla oli silloin, mä muistan, mun ensimmäinen ryyppyreissu. Peräkodin pitänyt, ei sitä tiennyt. Ja mä olin silloin kavereilla, niin mä lähdin sieltäkin menee, koska mulla oli alitajunnassa se pelko, että hei, mä jään kiinni. Niin mä menin joskus 12 yhden aikaa takas kämpille suoraan nukkumaan pikku hiprakoissa ja menin nukkumaan aamulla tai sitten heräsi viikonloppuun. Ja kävin kouluun, eleskelin siellä ihan normaalisti. Mä täytin 18, mä olin tavannut semmoisen tytön kuin Maria. Maria oli oikein, se oli tosi hyvä mimmi ja todella kaunis mimmi. Me Marian kanssa ruvettiin seurustelemaan silloin, mä olin tavannut Marian silloin kun olin 17, mä en ollut täyttänyt vielä 18. Ja silloin vähän ennen kuin mä täytin 18, mä olin saanut kesätöitä baarimikkona Kutajärveltä se oli silleen, että kun mä olin Marian kanssa seurustellut, niin kun mä olin Maria justiin tavannut joskus se talvella, että me oltiin koko alkukesä oltu siellä yhdessä ja tosi niin kuin tiivis ja tahti. Se oli koko ajan mun luona kylässä ja yötä ja muuta vastaavaa. Mut sit kävi niin, että yksi viikko ennen mun syntymäpäivää, viikko ennen kuin mä täytin 18, niin mä olin töissä ja mut piti tulla hakea sieltä ja Maria oli siinä autossa myös, millä mä olin tulossa hakemaan silloin puoli neljä aikaa aamuyöstä, neljä aikaa aamuyöstä ja oli tosi sumuinen keli. Mä muistan sen ja mulla oli soitettu siinä matkalla, kun oli tulossa hakemaan. Elikkä autossa oli muitakin kyydissä, en nyt niinku siis sano mitään nimiä tai mitään että se ei. Siinä on niin monta henkilöä riittynyt muistaa tuon hetken, se oli todella surullista aikaa. He oli tulos hakemaan mua, mutta auto jäi matkalle. Eli mä kuulin sireenit, yritin soittaa Marjalle, ei tullut vastaus. Ja mulla saman tien alkoi sydän tykyttää, mulla ihan meni silleen paniikkiin. Ja lähdin juoksemaan sinne suuntaan, mistä mä tiesin, että mä olin tulossa. Mä lähdin juoksemaan sinne, mä kerkäsin juosta. Varmaan 500-800 metriä sit mun duunipaikalta sinne mistä oli tulossa ja siellä mä näin sen autopuussa. Mä romahdin ihan täysin, mä olin kenenkään ei pitäisi nähdä sellaista. Siellä oli mun entinen paras kaveri, kenet mä näin. Ja mä muistan vaan, kun mä näin sen mun parhaan kaverin ja mä romahdin aivan täysin ja mä en enää niinku hahmottanut enää oikein mitään. Ja poliisit tuli sitten samaan aikaan melkein siihen. Mä yritin juosta sinne autolle, huusin Mariaa. Ja se, että mä muistan sen hetken, niin se on vitun perseestä, koska mä muistan sen kuin eilisen. Siis silloin, kun sitä oikeasti ajattelee. Muistan, mä huusin Maria poliisi niinku tyrmäs mut saman siihen sieltä semmonen lähemmäs. Se oli aika sotkuu. Mä vaan huusin Maria, että se olisi vastannut takas. Mut näin ei käynyt. Maria oli ollut siinä autossa. Se oli ollut takapenkillä. Marialla ei ollut vyötä. Mikä olisi ehkä mahdollisesti pelastanut Marian, niin jos teillä on nuori, jotka ei ole vielä oppinut vyötä käyttää, niin hyvin pitkälti suosittelen sitä, koska sitä ei koskaan tiedä, milloin se hetki tulee, milloin se tarvitsee. Ja mulla meinasi iskeä silleen, että mä en saanut morpes pyörittää, koska mä en saanut happea. Mä siis hengitin ihan pirun lujaa ja mä romahin aivan täysin siinä vaiheessa, kun mä näin, että Maria nostettiin sieltä takaa. Takapenkiltä maa. Ja Maria nostettiin maan siihen maahan. Se vaan jätettiin se siihen. Ja mä vaan jatkoin huutamista
Norjan nimeltä vastaan, nouse erään. Ja, mutta ne, jotka hänet silloin nosti sen, näki se jo sillä, että Maria oli menehtynyt. Tota noin, ja se oli ihan hirveä paikka. Tää oli sitä aikaa silloin, kun mä lähdin Helsinkiin tota noin, seuraavana päivänä. Perekoti maksoi mun juno. Vai oliko se lentokone? Mä menin junalla. Mä menin Kajaanin kautta. Mä itkin 8 tuntia junassa putkeen. Mä en ollut saanut nukuttua yöllä. Mä itkin koko yön. Se oli ihan se oli todella epätodellista. Ne, jotka tietää, ne tietää sen tunteen. Jotka on menettänyt jonkun läheisen liian aikaisin. Sitä tunnetta ei voi kuvailla mitenkään. Ja mä en toivo, että kenenkään tarvis alkaa kuvailemaan sitä tai kokea sitä. Tota noin, se, että sä oikeasti menetät jonkun liian aikaisin. Maria oli 16 vuotta. Ja Helsingissä mä en tehnyt mitään muuta kuin istuin äitin tietokoneella, kuuntelin musiikkia ja kirjoittelin runoja. Ja se oli ihan vittu mahdotonta aikaa. Ja siitä pidemmän aikaa mulla oli kaveri tukena todella hyvin. Mulla oli äiti tukena tota noin siinä ja tota noin. Mulla oli hyvä tukipilari siihen, että mä en oikeesti menettänyt niinku, että mulla oli toivoa siitä paremmasta. Se tunne, voi sanoa yhdellä kuvalla, se luulee, että se ei loppuisi koskaan se, että se, tota noin, se tunne, minkä sä saat silloin. Mutta se loppui onneksi silleen, että mä pääsin siitä vähän sen, että mä jaksoin jatkaa eteenpäin. Mun kaveri tota noin, hyvin pitkälti tuki eniten silloin. Ja kyseisenä samana vuonna tota noin, mä sain mun ensimmäisen tietokoneen. Kyseisen mun parhaan kaveri, joka menehtyi siinä, niin hänen vanhemmiltaan. Ja ne utervalliset kaverit, mitä mä olin silloin saanut pelaili paljon pelejä. Tota noin, ja vähän sitä mukaan sitten pakenin todellisuutta sinne tietokoneen maailmaan, mikä oli todella helppo tota noin, tyyli paeta. Ja siitä sit lähti meikän peliaddiktio. Mä oon peliaddikti. Mä voin se ihan hyvin myöntää, se on niin vittu ilmiselvää. Kaikki sen mun kaverit tietää, tutut tietää, perhe tietää. Ja siitä sit se lähti. Mutta valo näkyy aina siellä tota, tunnelin päästä. Mutta mä jatkan sitä ensi blogissa, ettei tästä nyt tule ihan överi pitkä. Muistakaa mitä mä sanoin, mitä neuvoin. Ja tässä oli niinku se mun varmaan tuskallisin osa mun elämää, mikä on ollut tota noin siihen mennessä, mitä mä olin ennen kuin mä täytin 18 ja 18-vuotiaana. Mulla löytyy vieläkin yli 70 runo rakkausrunot.fi:ssä. Mä myöhemmin voin laittaa linkkiä siihen alas, miten ne runot kertoo, mitä mä silloin tota noin, kuvailin. Ne on kirjoitettu kyseisenä samana vuonna. Tota noin, mä laitan alas linkin siihen, että jos täältä käydä tsekkaa, niin siinä hyvin pystyy kuvailemaan mun tunnetta. Todella ristiriitaista. Mutta me palataan ensi kerralla. Vähän onnellisempien asioiden parissa. Mä kerron, miten mä oon päässyt nykypäivään. Miten mä oon koulut vetänyt läpi ja kuinka paljon se oikeasti auttaa elämässä se koulujen käynti. Ja ei mun muut. Ei mun nyt pitää tähän hyvä lopettaa V-blog 6, my life. Niin kuin mä oon sanonut tähänkin mennessä, stay awesome.
tuotte hienoa. Te olette, nyt varsinkin kun mä rupesin heittämään noita toteuttaa tuota riimaamista, niin te olette tukenut nyt ja jatkakaa samaa mallia. Me nähdään ensi biisin parissa luultavasti. See ya!